Torilla tavataan. Moi. Terve, terve. Mitäs sais olla? Pistä yksit ollan en kinkku, majoneesi, meetwursti, salami, katkarappu, kebabrulla, ilman mitään saatanan rehuja. Murhaaja. Mitä vittua? Saatana murhaaja, kuinka sä kehtaat syödä lihaa? Tiedätkö yhtään miten epäeettistä ja julmaa lihan tuotanto on? Mitä helvettiä, kuka vittu se sinä oot? Mä oon vegaani. Ai jotain niitä vitun ituhippejä. Elä kuule perorkele, tule tänne saarnaamaan paskastas. Meillä on pupujen kanssa kuule sopimus. Että ne ei syö sun ruokia ja sinä et syö niitten. Voi vittu mikä vitun juntti sä oot. Mä en voi saatana ymmärtää miten ihmiset kehtaa vielä 2010-luvulla syödä lihaa. Hei älä viitsi syyllistää toisia siinä. Eikö se ole ihmisen oma valinta mitä syö ja mitä ei? Hieno homma että oot vegaani, mutta tarviiko sitä tunkea kaikille muille jatkuvasti? Tarvii sitä. Tiedätkö yhtään miten paljon lihan tuotto aiheuttaa turhaa kärsimystä eläimille ja miten ilmasto kärsii siitä? Kasvissyönti on niin paljon ekologisempi ja eettisempi vaihtoehto joka kantilta. Kyllähän mä sen tiedän. No miten vitussa voit sitten syödä lihaa? No kun se on niin hyvää. Yritän sitten olla vaan ajattelematta tuota kaikkea. Voi vittu just sun kaltaiset ihmiset on Perkele kylläs ei ihminen tarvitsee makkaraa. Lihansyöjiä me ollaan saatana. Eikö sinullaki ituhippi tee ikinä mieli kunnon paksua makkaruranaa? Hyi vittu ei helvetissä. Jauhoahan ne makkarat suurimmaksi osaksi on. Perkele, minäpä näytän teille lihaisan makkaran täältä housuista. Kääntyy ituhippikin taas lihan syönnin puolelle, kun näkee oikean paksun lihamakkaran jehrö. Voi vittu painu ulos täältä. En minä tänne vitun hippien keskelle jäiskään. Lähen rilliltä hakemaan makkaraperuna. Jehrö. Huh, sinne meni onneksi tuo paska. Ota sinäkin tuo vegaaniruokas ja lähde menemään. Ihan oikeista jutuistahan sä puhut, mutta saat ihmiset vaan vihaamaan ittees tollasella vitun syyllistämisellä. Voi totta puhut kuomaseni, vitun ärsyttäjähän mä olen, mutta kyllä ne ihmiset mullekin vittuilee aina kun kuulee että on vegaani. Koko ajan kysellään mikset syö lihaa ja heilutellaan jotain makkaroita naaman edessä. En mä jaksa sellaista paskaa. Haluun vaan parantaa maailmaa vähäsen, eikä tää vegeruoka edes oo pahaa, ja terveellistäkin se on vielä. Ehkä me kaikki opimme tänään jotain, sä olet muuten tosi kaunis, ja sun äänikin on tosi ihana, mennäänkö naimisiin? Voi kiitos, säkin oot tosi kaunis ja sunkin ääni on aivan ihana, mennään vaan naimisiin, sehän on nyt laillista, mä rakastan sua. Jehrö, taitaa hippityttö kohta päästä lihapiirakan makuun. Jehrö.